Näyttäisi aika hienolta aamulta. No niin, kroksit jää tälle puolelle ja mä lähden nyt sinne Lumikurua kohti. Otas niitä krokseja ja kukaan tosta ota, että vienpä tuvalle. Luulee unohtuneeksi. En tiedä välittyykö se näistä kuvista, mutta tää on niinku jostain sadusta tää paikka. Kohta se lähtee nousee tonne tunturiin tämä polku. On kyllä hieno tämä Lumikurukin. Lunta taitaa olla. Tai siis on, näkyyhän se tuolta kauempaa jo. Jep. Hieno paikka tämä Lumikuru. En tiedä antaako kuvat ihan oikeita kuvaa tästä paikasta. Jyrkkä on tuo seinämä. Siitä mä ajattelin ylös kuitenkin yrittää kivuta. Syö vähän evästä ja kohta meen. Tuolta näyttää tulevan vähän tummia pilviä. Tänään ei kyllä pitänyt sataa, mutta toivottavasti ei sada. Kyllä se puhalluttaa ilman rinkkaakin.
vähän matkaa ylös. Täällä on oikein kunnon lumikenttä. Oho, taas. Aikamoista maisemaa. Ollaan täällä tosi ylhäällä. Tuolla takana Ukselmapää. Kyllä se on aina yhtä hieno paratiisikurku. En ole ennen tästä vinkkelistä sitä kattonut. Kaiken hehkutuksen arvoinen paikka. Hienoa olla täällä. Siellä jotkut nousee tuota tuskasta mäkeä. Ukselmapään huippu. Täällä vähän tuulee. En tiedä, saako tästä mitään selvää. Tuonne jäi paratiisikurkuja. Tuollahan itse asiassa menee maantiekuru. Tuolla on tuo Joukhaispää ja Välkkimoja tulee jonnekin tonne ja sitten matka jatkuu tuonne päin. Tuolla näkyykin sokosti mastoa tuolla. Mut joo, mä lähden takas Morvaarakkaan nyt. Jaha, miltäköhän se näyttäisi tuo Pirunportti täältä ylhäältä katsottuna. Pitääkö se kuitenkin mennä vähän tuolta? On siinä muutama kivi. Olipa hieno reissu tuolla ylhäällä. Siinä tuli nähtyä monenlaista. Lumikuru, paratiisikuru, Ukselmapää ja vielä palanen Pirunporttiakin.
Sää oli vähän nuhjunen, mutta ei se huono ollut. Ylhäällä tuli muutama tippa vettä, mutta onneksi ei sen enempää. Katoin säätiedotuksen, niin se väitti, että huomenna saattaisi sataa vähän enemmän. Vähän voi vaikuttaa mun suunnitelmiin, kun oli ajatus, että mä olisin jäänyt tuohon Muoravaarakkaan ensi yönkin, mutta pitää vielä vähän miettiä, että sitten huomenna joutuisi pohjoiseen kulkua rankkasateessa menemään, niin se ei ole tietenkään hirveän hyvää, kun se taitaa muutenkin olla vähän kostea se reitti. Mutta en tiedä, katsotaan. Täällä olikin tyhjä tupa, ei ole kuin minä ja hyttyset. Eiliset pari miestä, jonka kanssa istui iltaan, niin ne oli tuossa tekemässä lähtöä. Lähtivät Anterin mukaan päin. Mä teen tässä nyt ruoan ja katon sitten millä ala. Kokeillaan vielä tällaista vähän erilaista kahvia. Jep, kyllä mä jäinkin tähän yöksi. Suunnitelmana on mennä aikaisin nukkuun ja herätä aikaisin ja lähteä liikkeelle aikaisin. Jos se mahdollinen sade ehkä tulee puolen päivän aikaa. Vaikka mistä näistä tosiaan tietää. Mahtava ilta tuli taas. Tässä on taas höpötellyt toisen vaeltajan kanssa ja vielä pitäisi iltaruoka laittaa tossa. Nyt ottelin vähän pesasta itteeni. Se on uusi aamu taas. Heräsin jo varmaan 6 jäljestä ja ajatuksena aikaisin liikkeelle, mutta kyllä sitä aina saa noissa aamutoimissa kulumaan aikaa.
Taisi olla 20:09, kun lähdin liikkeelle. Ihan hyvä suoritus kyllä sekin. Siitä aikaa, kun on tämä Muoravaara pohjoispuolelle lähtenyt tätä polkua. Tässä oli ihan hienoja kohtia. Mutta tää taitaa olla vähän märkääkin jostain kohti. Muistelen niin, ja siltähän se karttakin näyttää. Ensin siihen Harrijoen tuntumaan ja katsotaan menkö siitä sitten toiselle puolelle. Ja en varmaan mene Jyrkkävaaran tuvalle, kun se tulee vähän sinne itään päin, niin turhaan mä sielläkään pyörähtämässä. Olisikohan tää nyt se Isojängän suo? Semmonen luki kartassa. Ehkä on jo sillä kohdalla. Tällä ajatuksissa kävelessä alkaa monesti soimaan päässä joku kappale. Kertokaa, miksi alkaa soimaan semmoset kappaleet, jotka ei ole ollenkaan omaa musiikkimakua. Mulla on muun muassa soinut Katri Helenaa ja Kylie Minogueta ja mistä ei tahdo päästä irti. Tänään on ollut Katri Helenan päivä ja toissapäivänä oli Kyllitänin päivä. Kummallista. Vetäpä toinenkin tauko, eihän tässä niin kiirettä. Ei se on vielä alkanut satamaan. Ihan muutama pisara tuli tuossa välillä, mutta eikä mitään mahdottoman tummia pilviä näyttää. Tämäkin on ihan kivan näköinen leiripaikka, jossa on tuo Muoravaara-kallioppi. Tässäkin pystyy syöpymään. Pitikin mennä sanomaan, että vielä jos sataa. No niin. Siinä menee Harrijoki.
Kylläpä tuntui pitkältä tuo loppupaikka. Suhteellisen helpostihan tuo meni ajatuksissaan kulkiessa. Siitä tulee yllättävän paljon tähän. Yli 13 kilsaa Muoronvarakasta tähän. Mut joo, hyvä kun ei saadaan nyt alan tekee ruokaa. No niin, sit Muoronvarakan joesta yli. Ainakin tuttu ylityspaikka. Mä oon tullut tästä parikin kertaa. Tästä pitäisi päästä ihan helposti. En mennyt siis Harrijoesta yli, vaan tästä eteläpuolelta menen tämän Muoronvarakan joen yli. Jatkan sitten pohjois. Sitten vaan yli. Oikeasti. Se on tämmönen pieni rämeikköosuus. Ennen kuin jossain kohti taitaa löytyä polku, mutta ei haittaa. Pitkä lounas ja kahvitauko. Anto taas virtaa. Ja kyllä se tuo kylmässä vedessä jalkojen uittaminen, niin se tekee kyllä kans hyvää. Hieno on tää jokivarsi kyllä. Aivan kirkas vesi. No niin, taas yksi maamerkki. Tai välietappi. Poroaita, eli tää on samaa poroaitaa, minkä läpi meni silloin maantiekurussa tuolla idässä. Mutta tää on auki. Ei idässä, vaan siis lännessä. Kyllä, kyllä. Siellä maantiekurussa se oli tosiaan kiinni. Tässä on jätetty auki. En kai mä arvaa niihin koskee. Tänään ei ole tullut ketään vastaan. Tavallaan ymmärrän, koska tätä tuo maantiekurun reitti on olla kuitenkin se suositumpi. Siitä pääsee sinne Tunturiin ja Sarviojalle ja Paratiisikuruun.
Nää ei ole niin suosittu. Ja tietenkin osa saattaa kulkea tuolla toisella puolella, jos Jyrkkävaarasta kuljetaan. Mut joo. Mun mielestä oli kuitenkin hyvä vaihtelua tämä reitti, että mä en halunnut palata sieltä samaa kautta Mantiekurusta, niin tää on ollut sellainen jokiseikkailu. Hei, nyt on muuten tuttu kohta. Joo. Niinpä onkin. Muistan joskus keitelleeni tässä hernekeittoa. Se on Suomujoki jo saavutettu. Kellon mukaan tultu tänään 20,5 kilometriä. Eli tuli tämän vaelluksen pisin päivämatka. No, en mene kyllä autolle tänään, se on ihan selvää. En tee niin kuin viime reissulla. Et nyt vaan katon tästä jostain matkan varrelta hyvää leiripaikan ja jätän sitten jonkunlaisen pätkän sitten huomiselle, mutta tarkoitus jättää vähemmän, koska pitää sitten vielä ajaa kotia. Mutta onhan tästä Aittajärvelle vielä matkaa tästä. Mutta etitäänpä hyvä leiripaikka täältä. Hieno leiripaikka tuokin. Siihen tuli samaan aikaan mun kanssa täältä Aittajärven suunnalta vanhempi pariskunta. Jäi siihen yöksi, niin mä jatkan vielä siihen seuraavalle. Siihen ei ole kuin pari kilsaa. Söin tossa hyvin ja nyt jaksaa taas. Tuli näin hyvää ilmakin tässä illasta, niin mikäs tässä nyt on taas mennessä? Mennään nyt vähän matkaa ja jätetään kuitenkin huomisellekin jotakin. Tässä olisi mun yöpaikka. Hieno on.
No niin. Sinne jää viimeisen aamun ja yön leiripaikka. Ja nyt se alkaa olla reissu lähes loppu, koska tästä on vain pari kilometriä autolle. Tää oli kyllä tämmönen hienojen maisemien ja hienojen paikkojen reissu. Tässä tuli kerättyä kyllä niitä kohteita aika lailla. Hienoja paikkoja. Osa on toki tuttuja, mutta Akahärkäkuru oli uusi. Siinä oli hieno käydä. Siitä oli ehkä vähän vaikea saada kuviin sellaista kokonaiskäsitystä, minkälainen se on. Ja vähän vaikea kuvattava, mutta kannattaa käydä paikan päällä, jos täällä päin kulkee. Ja joo, nuo muutkin paikat oli toki, vaikka tuttuja, niin hieno nähdä. Ja tulihan siinä semmosia uusia siirtymisiä kyllä. Että on kyllä tosi tyytyväinen reissu. Toki muutama aallonpohjakin oli se nestehukan tapainen silloin yksi yö. Ja joo, jalkoja on välillä särkenyt ja jotenkin ollut niin tönköt jalat. Hienosti on kyllä mennyt. Ja joo, kiva oli taas yksin kulkea, koska luulen, että jos joku olisi ollut mukana, niin olisi tullut tehtyä vähän erilaisia päätöksiä. Että mä tein paljon semmoisia päivän sisällä päätöksiä, että mitä teen. Tai mennään omaa mielen mukaan, niin se on kiva. No, ehkä ensi kerralla sitten taas jonkun kanssa. Pitihän mulla tällekin reissulle lähteä kaverimatkaan, mutta hän sitten perui. Terveisiä vaan sinne. Kannattiko? Paljon on kyllä myös porukkaa ollut tosiaan liikkeellä, niin kuin on tainnut aikaisemminkin sanoa, mutta mukavaa porukkaa. Monen kanssa tuli turistua pitkiä pätkiä nuotion äärellä tai jossain muualla. Terveisiä vaan, jos satutte katsomaan. Mitäs mä muuta vielä sanoisin tähän loppuun? En tiedä. Kerkesin eilen muuten siinä ajatuksissani kävellessä miettiä, että ei tullut yhtään poroa vastaan. Niin tuossa aamulla oli, kun oli aamiaisella, niin siinä oli rannassa poro. Lintuja on näkynyt kyllä tosi paljon, kaikenlaisia lintueläimiä. En ole kyllä mikään lintutietäjä, että en kyllä kaikkia tunnistanut, mutta niitä oli paljon ja osa tuli ihan lähietäisyydelle. Mut joo, tämmönen reissu tällä kertaa. Ei muuta kuin ensi kertaa ja kiitos, jos jaksoit katsella tämän loppuun asti. Mä kävelen vielä tämän pikkupätkän tästä tuohon autolle.